Jeesus, sinut tunnen lähelläin. Jeesus, kun yksin on. Jeesus, näet sydämen. Olet aina turvanani. Jeesus, olet parhain ystäväin. Jeesus, sä yksin vain. Jeesus, sulle vertaa löydy ei. Täällä kun kuljen päällä maan, yksin tarvitse ei koskaan. Täällä maelta oot luonani aina lähelläin. Elon tiellä myrskyt kohta elämäinne masentaa. Kuitenkin kuljet kanssain lohduttaen. Jeesus, kärsit paljon tähteni. Jeesus, mua rakastit. Jeesus, olit uhri viaton, puolestain kävit kuoloon. Yksin tarvitse ei koskaan, täällä maelta oot luonani aina lähelläin. Elon tiellä myrskyt kohta elämäinne masentaa, kuitenkin kuljet kanssain lohduttaa. Jeesus, tätä kaipaan kotiin. Jeesus, sinne ikävöin. Jeesus, tiedän kerran tullassaan luoksesi taivaan kunniaan. Yksin tarvitse ei koskaan, täällä vaelta oot luonani aina lähelläin. Elon tiellä myrskyt kohta elämäinne masentaa, kuitenkin kuljet kanssain lohduttaen. Kuitenkin kuljet kanssain lohduttaen. Johanneksen evankeliumin 13. luku kertoo hetkestä, joka oli ennen noita Golgatan tapahtumia ja ennen pääsiäisjuhlaa. Luen nuo muutamat ajatukset, joita haluan tähän alkuhetkeen jakaa, ennen kuin jälleen laulamme Jeesuksen nimessä. Mutta ennen pääsiäisjuhlaa, kun Jeesus tiesi hetkensä tulleen, että hän oli siirtyvä tästä maailmasta isän tykö, niin hän, joka oli rakastanut omiensa, jotka maailmassa olivat, osoitti heille rakkautta loppuun asti. Ja ehtoollisella ollessaan, kun perkele oli pannut Juudas Iskariotin, Simonin pojan sydämeen, että hän kavaltaisi Jeesuksen, niin Jeesus, tietäen, että isä oli antanut kaikki hänen käsiinsä, ja että hän oli lähtenyt Jumalan tyköä ja oli menevä Jumalan tykö, hän nousi ehtoolliselta, riisui vaippansa, otti liinavaatteen ja vyötti sillä itsensä. Sitten hän kaatoi vettä pesumaljaan ja rupesi pesemään opetuslastensa jalkoja
ja pyyhkimään niitä liinavaatteilla, jolla oli vyöttäytynyt. Niin hän tuli Simon Pietarin kohdalle ja tämä sanoi hänelle, Herra, sinäkö peset minun jalkani? Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, mitäs minä teen? Sitä et nyt käsitä, mutta vast edes sinä sen ymmärrät. Pietari sanoi hänelle, et ikinä sinä saa pestä minun jalkojani. Jeesus vastasi hänelle, ellen minä sinua pese, ei sinulla ole osuutta minun kanssani. Silloin Pietari sanoi hänelle, Herra, älä pese ainoastaan minun jalkojani, vaan myös kädet ja pää. Jeesus sanoi hänelle, joka on kylpenyt, ei tarvitse muuta kuin, että jalat pestään, ja niin hän on kokonaan puhdas. Ja te olette puhtaat, ette kuitenkaan kaikki, sillä hän tiesi kavaltajansa, sen tähden hän sanoi, ette kaikki ole puhtaat. Kun hän oli pessyt heidän jalkansa ja ottanut vaippansa ja taas asettunut aterialle, sanoi hän heille, ymmärrettekö, mitä minä olen teille tehnyt? Te puhuttelette minua opettajaksi ja herraksi, ja oikein te sanotte, sillä se minä olen. Jos siis minä, teidän herranne ja opettajanne, olen pessyt teidän jalkanne, olette tekin velvolliset pesemään toistenne jalat. Sillä minä annoin teille esikuvan, että myös niin te tekisitte, kuin minä olen teille tehnyt. Totisesti, totisesti minä sanon teille, ei ole palvelija herraansa suurempi, eikä lähettiläs ole lähettäjäänsä suurempi. Jos te tämän tiedätte, niin olette autuaat, jos sen teette. Tuossa hetkessä Jeesus asettuu alas ja pesemään opetuslasten jalkoja. Nuo jakeet sisältävät ajatuksen ja kuvauksen siitä Kristuksen kuvan. Kristuksen, joka tuli palvelemaan. Kristus tuli palvelemaan ja hän on esikuvana meille. Ja me kaikki ymmärrämme tuosta Kristuksen esikuvasta sen, että saamme olla kaikki samanarvoisia, saamme olla kaikki yhtä lapsia Jumalan edessä, jokainen. Tuo jae 10 vielä puhuu erityisellä tavalla sitä, kun siellä sanotaan, joka on kylpenyt, ei tarvitse muuta kuin, että jalat pestään, ja niin hän kokonaan on puhdas, ja te olette puhtaat. Tuossa jakeessa 10 Jeesus antaa ymmärtää, että saatuamme tuon verenpeson, jonka Kolkatalla eräänä päivänä olemme saaneet, tai jos emme vielä ole, niin saamme suorittaa. Ja tuon verenpeson kautta me olemme puhtaat jokainen. Mutta kun olemme puhdistautuneet tuossa Kolkatan veressä, myös tuo jae 10 ja nuo Jeesuksen sanat muistuttavat meille, että me valvoisimme sydäntämme, valvoisimme elämäämme ja valvoisimme itseämme, mutta myös valvoisimme toisiamme. Mutta kuinka? Rakkaudessa, nöyryydessä ja armahtain. Jeesus antoi tuon ihanan esikuvan meille. Jokainen olemme palvelijoita. Jakeissa 16 ja 20 tulee nämä sanat. Jeesus sanoi, totisti, totisti, minä sanon teille, ei ole palvelija herransa suurempi, eikä lähettiläs lähettäjänsä suurempi. Kuitenkin hän jatkaa tuolla jakeessa 20. Totisti, totisti, minä sanon teille, joka ottaa vastaan sen, jonka minä lähetän, se ottaa vastaan minut. Mutta joka ottaa vastaan minut, se ottaa vastaan hänet, joka on minut lähettänyt. Meillä Jeesuksen seuraajina, meillä on suuri tehtävä. Meillä on hyvä tehtävä Jumalan ja myös ihmisten edessä. Me kannamme parannuksen sanaa ja uskon sanaa, mutta me kannamme myös sovituksen sanaa. Ja sitä sovituksen sanaa saamme tänä päivänä katsella. Aamen. Näillä sanoilla halusin tähän alkuhetkeen meitä viedä, että saamme käydä eteenpäin. Otetaan seuraavaksi uhrilauluksi tuo 303 ja tuon laulun jälkeen sitten Mikko tulee jatkamaan meille tästä sovituksen sanasta. Amen. Tahdotko luntakin valkeammaksi, oi veressä vain, voima on aina.
Kaikenlaista vapaus tuskistasi on veressä täydellinen. Voitto voima, voima ihmeinen veressä Jeesuksen. Voitto voima, voima voitokas vapahtajan. Voitto voima, voima ihmeinen veressä Jeesuksen. Voitto voima, voima voitokas vapahtajan haavoissa vain. Terve ja ilahduttavaa nähdä näin paljon porukkaa ja sitten nousta tänne puhumaan jotakin. Herra, siunatkoon nyt tämän, mitä mä olen tähän koonnut. Ja mulla on paljon tässä on niinku tämmöinen erikoinen tilanne, kun mä aloitan nyt, kun mulla on muistoja tästä seurakunnasta ja semmoinen aikaisempikin tilanne. Mun tänään mun on ajatus ja semmoinen sydämen laskettu puhua noista amalekkilaisista, eli vanhan ihmisen olemuksesta meissä uskovissa, ja sitä vastaan taistelemisesta pitäisi tänään puhua. Mutta kun tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun mä puhun tästä aiheesta, että siitä on monta vuotta aikaa, ja se oli heinäkuun ehtoolliskokous, minä nousin tänne puhumaan, se oli Seilonen, oli silloin täällä, sen mä muistan. Se oli erikoinen tilaisuus, mulle jäi sen mieleen. Minä puhuin amalekkilaisista ja kaananilaisista ja mä aloitin sen sillä tavalla, että voiko nyt tämmöisestä verisestä sotaisesta rankasta vanhan testamentin aiheesta ehtoollisjuhlassa ruveta puhumaan. Ja sitten mä totesin, että kyllä voi. Se on Jumalan sanaa, se on rakennukseksi ja peiliksi meille annettu uskovalle taistella eteenpäin uskon tiellä, rakennukseksi tarkoitettu. Ja niin mä sen puhuin silloin. Ja nytkin puhun amalekkilaisista, mutta en samalla tavalla. Tässä tulee jotain lisääkin. Ja toivon mukaan tämä voisi olla jollekin hyödyksi, että mitä mä olen tähän kaivannut. Mulla on monta mahdollisuutta viedä tätä eteenpäin. Ja toivottavasti mä pääsen sillä tavalla, että se on hyödyksi. Eli siis mä jo sanoin tämän, että siis amalekkilaiset on vanhan testamentin yksi kansa ja se tapahtuma, jossa ne ensimmäisen kerran tulee vastustamaan Israelia ja Jumalan kansaa, niin tapahtuu siinä tilanteessa, kun Israel on vapautettu Egyptistä, on jo lähdetty, on ylitetty meri, he ovat saaneet ikään kuin kasteen punaisessa meressä, uskon tiellä jo vaelletaan. Sitten erämaassa on tilanne, toinen Mooseskirja luku 17, ei ole vettä ja kansa valittaa Moosekselle. Mooses on vähän tuskastunut, mutta Jumala ei ole yhtään tuskastunut, vaan sanoo, että ota mukasi vanhimpia ja menkää kallion ääreen ja minä seison sinun luonasi kalliolle ja lyö kallioon, sieltä tulee vettä. Ja näin Mooses teki, kallio antoi runsaasti vettä ja kansa sai juoda. Ja sitten Uudessa testamentissa sanotaan, että se kallio oli Kristus. Eli uskova on lähtenyt tielle, on tullut kastetuksi jo Kristukseen, vaeltaa eteenpäin, ei meinaa nääntyä tässä maailmassa, ja sitten saa hengen siunauksen, hengen kasteen Kristuksessa, ja uuden elämän virvoitusta, uusi elämä, joka Kristuksessa, hengellinen elämä, on syntynyt ja vahvistuu hengessä tässä tilanteessa. Eli nyt
Joku ajattelee, että taas Mikko puhuu vanhasta testamentista, koko ajan vanha. Mä puhun Uuden testamentin aiheesta, uskovan rakentumisesta hengessä ja uskovan sisäisestä taistelusta sen jälkeen. Tämä on Uuden testamentin aihe. Esimerkiksi Paavali kirjoittaa korintolaisille, te olette vielä lihallisia. Te olette vanhan luontonne vallassa. Ei teille sovi antaa kovin paljon hengellistä. Te ette siedä raskasta ruokaa, vahvaa ruokaa. Teille pitää juottaa maitoa. Te olette vielä lapsia. Te olette lihallisia. Siis näin sanotaan 3.8-käännöksessä. Ja siinä uudemmassa käännöksessä on, että te olette vanhan luontonne vallassa. No, mä menen näitä vähän ehkä tuossa myöhemmin. No, kuitenkin se heidän vaivansa oli se, että vaikka uusi elämä oli syntynyt, uskon elämä on syntynyt ja uusi olemus on meissä alkanut, niin se vanhakin on siellä olemassa. Ja nyt uskovan pitää taistella ja kukistaa se vanha, ja siitä tässä äskeisessä laulussakin annettiin oikein evästystä, että voittovoima Kristuksessa, kun taistelet tätä vanhaa olemusta vastaan. Sen, mitä sieltä nousee, sitä ei saa päästä hallitsemaan. No niin, heti tämän historiallisen tapahtuman jälkeen, kun vettä saadaan kalliosta, tulee Amalek ja sotii Israelia vastaan. Sitten Mooses, Jumala sanoo Moosekselle, että Joosua taistelemaan, heitä vastaan. Joosua valitsee miehet, Joosua käy taisteluun ja Mooses itse Aaronin ja Huurin kanssa menee vuorelle rukoilemaan ja rukoilee siellä. Siinä on tilanneasetelma. Ja tässä on niin kuin semmoinen esikuva, että Jeesus rukoilee meidän puolestamme, että me pärjäisimme taistelussa. Jeesus taivaassa elää aina rukoillakseen meidän edestämme. Ja sitten vielä kerrotaan, että niin kauan kuin Mooseksen kädet olivat ylhäällä, oli Joosua voitolla ja israeliset voitolla. Ja sitten viimein tehtiin niin, että tuettiin kaksi miestä tukee, nämä ystävät tukee Mooseksen käsiä niin kauan ylhäällä, että ne kestävät auringonlaskuun asti ylhäällä. Niin Joosua voittaa Amalekin miekan terällä. Ja mitä sen jälkeen sanotaan? Siinä sanotaan, teroita tämä Joosuan mieleen. Ja sanotaan näin, Herra sotii amalekkilaisia vastaan aina. Pyyhi Amalekin muisto maan päältä. Eli siinä on aika merkittäviä sanoja ja tärkeitä sanoja. Ja sitten siinä on vielä tämmöinenkin juttu, että Mooses nostaa kätensä Herran puoleen ja vannoo, Herra sotii Amalekia vastaan aina. Siihen tämä historian katsaus päättyi, kunnes sitten taas myöhemmin Raamatussa esiintyy amalekkilaisia, ja mä otan niitäkin vähän esille. Siis Amalek on yksi kansa, joka on Esaun pojan poika, on se Amalek, josta tulee ruhtinas, josta syntyy oma kansa, jota sanotaan amalekkilaisiksi. Amalekkilaisia ei tänä päivänä enää ole. Israelilaisia on. Mutta tämä esikuvajuttu tässä on ilmeinen, että Amalek kuvaa vanhaa luontoa, vanhaa ihmistä, sitä elämää, mikä meillä oli, ja sen valtaan pyrkimyksiä. Siis se on oman lihan vertauskuva. No nyt tämä liha-sana, lihallisuus on hyvä sana 3.8-käännöksessä, koska sitten voidaan katsoa, kun joku käsite tulee Raamatussa, niin kuin just tämä liha, niin voidaan mennä sinne alkuun ensimmäiseen Mooseksen kirjaan, katsoa siellä, missä tämä käsite ensimmäisen kerran ilmestyy, niin silloin päästään jyvälle selville, mistä tässä liha-käsitteessä on kysymys. Ja sitten liha-sanat Raamatussa siellä, tietysti puhutaan kaupassa myytävästä lihasta, ja sitten on monta muutakin kertaa, kun lihasta puhutaan. Ei sekään aina ole vanha luonto.
Mutta siellä, missä se tässä kielteisessä muodossa liha ensimmäisen kerran esiintyy, se on veden paisumuksen yhteydessä. Ennen veden paisumusta ihmiset, sanoo Jumala, turmelus valtasi koko maan, ja Jumala sanoo, minun henkeni ei ole vallitseva ihmisessä iän kaiken, koska hän on liha. Ja sitten Jumala näkee, että turmelus kypsyy maailmassa ihan, että maa tulee ihan täyteen väkivaltaa, kaikki liha on turmellut vaelluksensa maan päällä. Siinä mielessä ymmärretään nyt oikein tämä lihakäsite. Ja sitten taas tämä ruumiillisuus ja ruumis. Me elämme kaikki tässä lihassa, tässä ruumiissa. Ne ihmiset, jotka ennen vedenpaisumusta elivät, ne elivät tämmöisen samanlaiseen tyyliin, mikä nykyäänkin on vallalla. Tämä meidän aikamme, mä kirjoitin tähän, se on nautinnon hakukulttuuria. Talous ja kulttuuri pyörii aika paljon tämän nautinnon haun ympärille. Ihminen on tärkeä ja ihmisen tarpeet täytyy tyydyttää, ja sitä varten säädetään lakeja ja säädöksiä ja kaikkea tehdään niin kuin sitä ajatellen. Jumala, sitä ei olekaan, se unohdetaan. Ja se, mitä tähän saakka on ollut niin kuin meidän lainsäädännön perustana niin kuin Jumalan pelkoa, niin sekin vähän, mitä tähän saakka on ollut, niin sitäkin karsitaan ja ristutaan pois nyt sitten. Tämmöinen on tämä maailman kehitys nyt. Ja sitten on tullut tämä korona nyt vähän hillitsemään tätä. Ja se hiukan niin kuin rokottaa tätä nautinnonhaun kulttuurin niin kuin ja tässä niin kuin elämistä, että se hiukan on muistuttamassa siitä, että Jumalakin on olemassa. Ja Jumalakin säätää asioita. Sitten, kun tämä lunastus nyt tapahtui, ja ihminen pelastettiin synnistä Egyptistä, lunastettiin, ja uusi elämä alkaa, niin opetetaan näitä uskovia näin siellä. Jumalalle ensin periaate. Kun uhraat, niin uhraa karjastasi esikoinen, se ensimmäiseksi syntynyt. Ja sitten kun sinä elät ja teet elämässäsi jotain päätöksiä, niin muista mitä tahansa teet elämässä, niin muista Jumalasi ensin ja sitten hoida omat asiasi. Jos sinä syöt lihaa tai jos sinä menet naimisiin tai jos sinä elät ja käytät hyväksesi tätä maailmaa, niin muista Jumala ensin ja sitten vasta että ihminen ei saa elää sillä tavalla uskovaisen elämää, että pistää nämä nautinnot ja lihan, se mitä ei tule olla tätä lihaansa kylvämistä, sanotaan näin Uudessa testamentissa, joka lihaansa kylvää lihasta turmeluksen niittää, joka henkeen kylvää se hengestä iankaikkisen elämän niittää. Eli tämä sota meidän sisällämme alkaa heti, kun olemme saaneet Jumalan henkeä, niin sitten seuraavassa vaiheessa tulee aina Amalek ja taistelee sen hengen ja uuden elämän vaikutusta ja hallintaa vastaan. Ja tämä taistelu käy meidän jokaisen sisällä, sisäisessä olemuksessamme. Ja Jumala ja Jeesus tuolla ylhäällä seuraavat sitä taistelua, ja meidän tulee voittaa siinä taistelussa. Sitten tiedämme Amalekista sen, että Jumala ei tykkää sitä yhtään, ja Jumala vielä sanoo, että Jumalaa pelkäämättä Amalek tulee ja hyökkää niiden heikkojen kimppuun, jotka olivat jääneet kansassa toisistaan jälkeen. Näin puhutaan siellä viidennessä Mooseksen kirjassa. Eli Amalek hyökkää silloin, kun ihminen on heikko. Silloin hyökkää Amalek, se oma liha. Sitten, tämä on nyt vain yksi sivupolku, mutta minun tekee mieli sanoa tämäkin. Siellä määrätään Israelin marssijärjestys erämaassa. Missä järjestyksessä lähdetään? Siellä
Juudan sukukunta määrätään esimerkiksi ensin. Ja sitten niitä muita siellä keskelle pistetään sinne esimerkiksi Efraim, joka on siellä suojassa. Efraim on hedelmää kantava sukukunta. Juuda on kiittävä sukukunta. Hänet pistetään johtoon. Ketkä pistetään hännille? Siellä on kaikkein riitaisimmat Asser, Naftali ja mikä se oli se yksi? No en muista, mutta mä olen kuullut semmoisen saarnan, jossa näistä nimistä johdettiin. Esimerkiksi Naftalin sukukunnan päämiehen nimi on Pahuuden veli. Tämä oli mielenkiintoinen. Siellä on seurakunnan kaikkein hankalimmat on pistetty sinne hännille. Kaikki riitaisimmat, kaikki tämmöiset näin vaikealuontoisemmat on siellä. Ja sitten mä kuulin mielenkiintoisen ajatuksen. Yksi sanamme sanoi, että ei ne turhaan siellä ole. Sieltä tulee Amalek. Se Amalek hyökkää, niin sinne on pistetty hankalat ihmiset tappelemaan Amalekia vastaan. Ja se on hyvä. Eli siis niillä on tarkoitus, ja tämä on mielenkiintoinen ajatus se, että semmoiset ihmiset, jotka on synnissä olleet rankasti menneessä elämässä, no ei tietenkään heti laiteta entistä alkoholistia ovimieheksi, kun tulee alkoholisoituneita sisään, jotka ovat riitan haastajia. Siinä tulee tappelu ja se on ihan väärin, mutta on näin, että kun ne oma, siis nämä hankalat ihmiset ovat hyviä taistelemaan Amalekia vastaan, kun ne on omassa elämässään sitten voitolle päässeet, niin siinä on jotakin mielenkiintoista siinä, että heille on käyttöä. Ja jos Jumala laittaa sinut johonkin, niin ole siinä paikassa, mihin Jumala on sinut asettanut. Kaikki tarvitaan, tarvitaan häntäpään porukat ja tarvitaan edessäkulkijat. Jokaisen tulee olla siinä paikassa, mihin Jumala on asettanut. No sitten tämä ihminen on liha ja sitten mielensä hillitseväinen on parempi kuin joku, nyt en muistanut sitä, joku voisi katsoa se, vaikka ne sieltä jos löytää sananlaskuissa, oli semmoinen lause, mutta nyt tämä toinen. Eli toinen lause on ainakin sananlaskuissa näin, että mies, joka ei mieltänsä hillitse, on kuin kaupunkivarustukset hajalla ja muuria vailla. Ja nyt tämä lihallinen uskova on juuri sellainen, että se ei hallitse itseään. Häneltä lentää mitä tahansa suusta, hän raivostuu, hän ei kykene hillitsemään ja hallitsemaan itseään kaikissa tilanteissa. Tämmöisiä me olemme. Ja Jumala auttakoon meitä, näin ei tule jatkua. Vaan Jaakob kirjoittaa näin, että joka teidän joukossanne on viisas, tuokoon esiin sen viisautensa hillitsemällä kielensä ja siinä vaelluksessa hiljaisuuden sävyisyydessä jotenkin näin se meni. Tekisi mieli varmaan lukea. Sitten puhutaan viisaudesta, tästä viisaudesta täällä näin Jaakobin kirjassa. Se on kolmannessa luvussa, niin mä luen tuon katkelman. Veljeni, älköön monet teistä ryhtykö opettajiksi, sillä te tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion. Me kaikki hairahdumme monin tavoin. Jos joku ei hairahdu puheessaan, hän on täydellinen mies ja kykenee hallitsemaan myös koko ruumiinsa. Kun panemme hevosille suitset suuhun, että ne tottelisivat meitä, me voimme ohjata niiden koko ruumista. Niin myös laivat, vaikka ne ovat suuria ja ankarien tuulten kuljetettava, niitä ohjataan varsin pienellä peräsimellä, minne perämies tahtoo. Samoin kieli on pieni jäsen, mutta voi kerskata suurista asioista, kuinka pieni tuli, kuinka suuren metsän se sytyttää. Ja sitten tässä aikaisemmin oli tästä, ei kun myöhemmin se on tuolla, tuosta ylhäältä tulevasta viisaudesta on puhe. Ja sitten tässä oli puhe tästä hallintavallasta. Eli Jumala on tarkoittanut, että uskova hallitsee itsensä. Tupakka ei määräile uskovaa. Kristus hallitsee uskovaa. Ja jos
uskovan käsi menee ottamaan tupakan ja pistää, ja sitten toinen uskova sanoo sille, että mitä sinä tuommasta teet? En mä voi sille, mitä tämä käsi teki sen. Kenen käsi se on? Onko se sinun? Vai niin, kenen käsi se pitäisi olla? Tämä on hyvä ajatus, kun se on Kristuksen käsi. Ei kai Kristuksen käden nyt pitäisi semmoista tehdä. Sen pitäisi olla Kristuksen hallintavalla alla kaikki sinun jäsenesi. Ja kaikki mitä sinä teet. Ei voi ihminen vetäytyä siihen, että mä en tälle mitään voi. Vaan sit pitää etsiä Jumalalta apua, sit pitää taistella. Ja semmoista se on. Vaikka se näyttäisi loputtomalta se Amalekia vastaan taistelemaan, niin taistella pitää. Ja Jumala antaa voimia siihen. No, siinä sitten oli tätä taistelua. Ja sitten se mielenkiintoisesti päättyy näihin sanoihin. Joosua voittaa Amalekin miekan terällä. Ja miekan terä tarkoittaa Jumalan sanaa. Jumalan sanaan vetoamalla saamme voimaa. Miten mä tätä nyt veisin eteenpäin? Mä olen tämmöisen ajatuskulun tähän pistänyt, että vanhan luonnon vallassa oleva lihallinen uskova ei ole kaunis. Mielenkiintoinen asia. Ja mä otan Saaran. Saara oli luontaisesti kaunis. Niillä oli muutkin suvun naiset siellä. Rebekka oli kaunis. Raakkelikin varmaan oli kaunis. Ja saattoi sen Leakin olla kaunis, kun ei tiedetä, mitä ne sameat silmät, ne lempeät silmät tarkoittaa. Ja Lea oli luonteeltaan kaunis. Mutta nyt mennään tähän Saaraan. Saara oli kaunis nainen. Niin kaunis, että se oli Abrahamille pulma. Abraham ei uskaltanut tunnustaa vaimoksen kaikissa tilanteissa, ja se on häpeä Abrahamille. Mutta Saara on luontaisesti kaunis, mutta nyt katsotaan tilanne, milloin hän ei ollut oikein kaunis. Ja se on ensimmäisen Mooseksen kirjan luku 16 on takapakkia Abrahamin ja Saaran elämässä. Siellä on tämä Haakarin ottaminen avuksi. Saara sanoo luvun alussa näin. Katso, Jumala on estänyt minut saamasta lapsia synnyttämästä. Ota siis tämä egyptiläinen Haakar orjatar ja hankitaan sen kautta lapsi. Autetaan Jumalaa, kun ei Jumala näköjään meille lasta anna. Ja Jumala on aikaisemmin sanonut, että te saatte lapsen. Abraham on suuri kansa, ja sillä hyvä. Abraham on monipolvinen suuri lapsi, joka voittaa, sen perilliset voittaa vihollisuutensa portit, sanoo Jumala. Ja Saara on niin kuin patti tilanteessa ja vaikeassa tilanteessa, ja sitten tämä Saaran ajatus tulee, että Jumala on estänyt minut synnyttämästä. Mikä tässä meni väärin? No ensinnäkin, se on aivan väärin sanoa, että Herra on estänyt minua saamasta lasta. Ei ollut Herra estänyt saamasta lasta, vaan Herra ei ollut vielä antanut sitä lasta, jonka hän meinaa ja on luvannut antaa. Sen Saaran olisi pitänyt sanoa. Luonto on minut pettänyt, minun kroppani ei ole tuottanut lasta tähän asti, mutta Jumala on turvani. Näin olisi pitänyt sanoa. Ja jatkaa uskon luottamuksessa elämää eteenpäin. Nyt tämän lihallisen touhun seurauksena syntyy kyllä lapsi. Hänen nimekseen tulee Ismail. Hän on lihasta syntynyt lain alaiseksi, Raamatussa opetetaan näin Galattalaiskirjassa, lain alaisuuden niin kuin esikuva on tämä äitinsä ja poika, orjuuteen synnytetty ja orjuudessa oleva, ei vapaudessa oleva,
eikä Kristuksesta syntyvä uusi elämä. Iisak kuvaa uskosta syntynyttä. No tämä takapakki, joka siinä oli, tämä oli lyhyen aikaa onneksi, ja Saara sai katkeria hedelmiä tästä. Ei ollut Saara silloin kaunis, kun se tulee Abrahamille sanomaan, että nyt tuo orjatar katsoo minua halvasti. Herra, tuomitkoon meidän välillämme sinun ja minun. Minut on sysätty syrjään. Ja niin se riitelee Abrahamia vastaan. Ja sitten Abraham sanoo, että se on sinun vallassasi se orjatar, tee sille mitä haluat. Ja sitten sille täytyy antaa selkää. Siihen aikaan maailmassa annettiin selkää. Ja sitten sitä kuritetaan ja niin edespäin. No niin, tämä on nyt esimerkki, että ei ollut usko johtamassa tätä, vaan tämä on lihasta nouseva ratkaisu, kun ollaan Jumalan odotustilanteessa. Otetaan toinen. Eli siis usko kaunistaa ihmisen, ja milloinkaan ei ihminen ole niin kaunis kuin uskoa toteuttaakseen ja uskoa omatessaan. No, mä otan nyt se esimerkki. Joosef, kun hän tulee Faaraon eteen, siinä on oikein esimerkki kauniista esiintyvästä uskovaisesta, joka tietää, mitä tapahtuu. Ja sitten kun vielä sieltä tulee lauseita, joissa hivellään Mooseksen, siis Joosefin vanhaa luontoa, että Joosef tilataan ja haetaan kiireesti vankilasta siihen Faaraon eteen, että nyt tarvitaan unen selittäjää kiireesti ja tosta on kuultu jotakin, niin Faarao ensin sanoo, että minä olen kuullut sinua, että sinä kun unen kuulet, niin sinä selität sen heti. Niin Joosef oikaisee, en minä, vaan Jumala antaa Faaraolle suotuisan vastauksen. Eli Joosefia ei, vanha liha, ei leimahtanut, että juu, tänne kehuja, vaan Joosef oikaisee, että ei hän ole mikään erikoinen tässä, että Jumala antaa selityksen. No sitten odottaminen Jumalan edessä, se on vaikea toimia, lihallinen amalekkilainen, siihen ei pysty. Saulin tulivat kampittamaan amalekkilaiset. Saulin kohtaloksi tuli Amalekin sääliminen ja malttamattomuus odottaa Herraa. Ja Saul tuhoutui tämän asenteen, tämän keskeneräisyytensä niin kuin uskon elämässä. Tämän takia Saul joutui haaksirikkoon. Ja miten se tapahtui, niin se on kuvattu siellä aika hyvin. Saul ei ensimmäisessä tilanteessa ei jaksanut odottaa Herraa, että Samuel tulee 8 päivän kuluessa. Hän rohkaisi itsensä väkisin ja uhrasi itse. Hän teki sopimatonta. Hän ei odottanut Herraa. Ja sitten Samuel tulee ja sinä olet tehnyt tyhmästi. Nyt kuninkuus ei pysy sinulla. Sitten tulee toinen testi. Mene ja vihi tuhon omaksi amalekkilainen kansa. Jumalalla on vielä kaunoja sitä kohtaan, nyt se pitää hävittää. Tämä on Jumalan määräys. Saul pelkäsi kansaa, säästi parhaimmat lampaat, parhaimmat nauhat ja säästi kuninkaan henkiin. Ja sitten tulee ja yrittää selittää, minä olen täyttänyt Herran käskyn, mutta ei ollut täyttänyt. Eli kun Jumalan sanaa pitäisi meidän toteuttaa, ja Jumalan sana tulee meidän kohdalle, ja kun amalekkilainen tuolta hyökkää, nyt mä kuvan tätä Saulin elämän tilannetta. Saulin sisällä on toinen taistelu. Sille, joka käy taistelemaan amalekkilaista vastaan, on sisällä toinen taistelu sisäistä amalekkilaista vastaan. Sama juttu Daavidilla. Sama juttu kenellä tahansa. Aina kun Israelin kansa taistelee vihollista vastaan,
heidän on kurinalaisesti asennoiduttava sisäisen, houkuttelevan ja väärään suuntaan johtavan sisäisen vanhan ihmisen kanssa. Heidän on uskossa pitäydyttävä taistelussa siihen, että Herra auta minua, ja sitten hyökättävä luottaen Jumalaan, luottaen vahvasti Jumalaan. Saul pelkäsi kansaa ja teki kansalle mieliksi. Oli pehmeä. Hän ohjautui muusta kuin Jumalasta. Ja ihmisen ei pitäisi koskaan kumartaa eikä ohjautua mistään muusta kuin Jumalasta. Ei yleisestä mielipiteestä. Ei siitä, mitä ihmiset sanovat. No, sitten tulee mieleen vielä tämmöinenkin ajatus, että tulee mieleen, kun tässä seurakunnassa olen ollut teidän kanssani. Kun Jumala pelastaa uskovan, siis kansansa Egyptistä, hän ottaa sen orjuuden alta. Ja kun ihmiskunta on kauas Jumalasta loitonnut, ja ihmiskunta on semmoisessa tilassa, että ei voi noin vaan pelastaa ihmistä, se täytyy uusi elämä saada syntymään, ja vanhasta ei oteta pelastukseen yhtään mitään ainesta, näin opettaa roomalaiskirje. Kristus on pelastuksessa kaikki kaikessa, ja uskova tulee Kristukseen ja pelastuu Kristuksessa. Pelastuksessa ei meidän vanhasta olemuksesta oteta yhtään mitään hyvää ainesta pelastuksen elementiksi, vaan se kaikki jätetään pois syrjään. Ja risti, ja tämä ateriakin puhuu siitä, että siis ristillä kohdetaan Amalekia ja vanhaa lihaa sillä tavalla, mikä kohtelu sille kuuluu. Sille kuuluu kuolema ja syrjään laittaminen. Nyt Kalevin syntymäpäivä oli noin vuosi sitten. Ja jos muistan oikein, niin oliko täällä semmoinen laulu, että onnittelulaulu oli, että olkoon tiesi sellainen, että olkoon onni aina myötäinen, päivä paistakoon, kukat loistakoon ain tielle, ja niin edespäin. Jos muistan, niin oliko näin? Onnittelut vaan. Mutta silloin joskus minulle tulee mieleen se, että jos näin tehtäisiin meille uskoville aina, niin Jumalan työ meidän kohdallamme ei onnistuisi. Ei voi aina silittää uskovaa myötäkarvaan, ei voi aina päivä paistaa. Meidät täytyy vielä taisteluun Amalekia vastaan. Sen Amalek nousee, ja sitten kun se on noussut ja sitä vastaan voi taistella, se voidaan laittaa pois. No niin, Amalek on kansa. Nyt mä olen pöyhynyt tätä jo näin paljon tältä puolelta. Amalek on aika huono isäntä, niin kuin todettiin, että joka lihansa kylvää lihasta turmeluksen niittää. Daavid yhdessä vaiheessa siellä historiassa on semmoinen tilanne, että Daavid miehinensä ajaa takaa rosvojoukkoa, jotka on ryöstänyt heidän vaimonsa, lapsensa, kaikki sieltä, niin hävittäneet paikan. Amalekkilainen porukka on sen tehnyt. Ja Daavid ajaa niitä takaa. Herra sanoi, että aja ja ryöstä takaisin ryöstettävät Amalekilta takaisin. Sitten löytyy hylättynä puoli kuollut palvelija poika. Ja sitten virvottaa sen sieltä, kun ne löytää sen makamasta erämaasta. Puolin kuollut joku egyptiläinen nuorukainen, sille annetaan rypäläkakkua ja sille annetaan vettä ja se virvoitetaan ja sitten se selviää ja virkoaa henkiin siitä. Ja sitten sieltä kysytään, että kuka sinä olet, niin se sanoo, että minä olen egyptiläinen, minä olen amalekkilaisen miehen palvelija ja hän oli mukana siinä rosvojoukossa, kun ne valtasi sen kekilan, jossa oli Daavidin omaiset ja muut. Niin sitten Daavid sanoo sille, että vietkö meidät sen rosvojoukon luo? Niin se vastaa se palvelija, että vannon minulle, että et anna minua isännälleni takaisin. Ja Daavid vannoo,
ei koskaan enää amalekkilaisen palvelukseen. Ja sitten se virkkoa, ja se johdattaa heidät oppaana sen rosvojoukon kimppuun, ja Daavid voittaa koko joukon ja saa suuren saaliin. Sitten on vielä jotain, Amalek siellä kyllä esiintyy, mutta jos mä käyn nyt tätä, siellä on mielenkiintoinen lause Bileamin ennustuksessa. Bileam kutsutaan kiroamaan Israelia, ja hän on täys pimeä mies. Hän ei ole oikea Herran profeetta, mutta Herra kuitenkin puhuu hänen kauttaan nämä ennustukset ja tulevat tapahtumat, mitä siellä Bileam, mitä Raamattuun on kirjattu. Herran henki hänet kuitenkin pistää puhumaan ihan oikeita asioita, vaikka mies itse on pimeä. Ja mies itse tulee surmatuksi Jumalan vihollisena lopulta. Mutta siellä Bileamin ennustuksessa Jumalan näkökulmasta katsottuna ensin Israel katsotaan näin monten kertaan. Se on erillään oleva kansa, se on siunattu kansa. Ja se on voimakas kansa ja se voittaa vihollisensa. Näin se sanoo monta kertaa. Ja sitten Amalekista se Bileam sanoo näin. Kansakunnista ensimmäinen on Amalek, mutta sen loppu on perikato. Ja siinä on sanottu se, että kansa, joka nyt on kuvaamassa tätä ihmistä ja mitä ihminen saa aikaan, sen loppu on perikato. Tämä kansa-nimitys on mielenkiintoinen. Jumala neuvottelee Abrahamin kanssa ennen kuin Abrahamilla on yhtään omaa lasta. Ennen kuin Iisak on syntynyt, Jumala puhuu Abrahamille näin. Salaisinko minä tuolta Abrahamilta mitään tulevia, mitä minä aion tehdä? Onhan hänestä tuleva suuri kansa. Abraham on suuri kansa, vaikkei hänellä ole nyt tällä hetkellä yhtään. Ja Abrahamin pitää vastailla ja ruveta ajattelemaan samaan tyyliin Jumalan kanssa, että minä olen kansa, minä olen kansa. Jumala sanoo, että Abraham on suuri kansa. Mutta Amalek sanoo itse itsestään, että me olemme kansa. Jumala ei ole sitä mieltä, että sillä kansalla on tulevaisuutta. Ja se Baabelin tornin rakentajat sanovat, tehkäämme itsellemme nimi. Älkäämme hajaantuko yli kaiken maan, me olemme yksi kansa. Se on ihmisen voiman osoitus niin kuin siitä, että me olemme joku jossakin, me teemme näin. Ja sitten hän rupeaa rakentamaan tornia. Siinä on ajatus, että me teemme tämän järjestelmän tai tämän Jumalasta riippumatta. Jumalasta me emme välitä tietää yhtään mitään. Me otamme vallan itse. Me kehitämme jotakin täysin Jumalasta riippumatonta. Ja sitten Jumala tulee ja sekoittaa heidän kielensä. Jumala toteaa, että toi on vasta alku. Eli tämä ihminen ylpeydessään ilman Jumalaa rupeaa rakentamaan jotakin, se on tuhon tuomittu yritys. Mutta siinä on kuitenkin tämä, että ne sanoo olevansa kansa. Sitten siellä siis ei meistä tiedetä, kuinka suuri jälkeläismäärä meillä itse kullakin on, ja Jumala voi sinusta tai minusta, niin sanoo, että sinä olet se ja se suuri kansa, tai sinä olet sitä, Jumala voi sanoa jostakin, että sinä olet vähäpätöinen jostakin taas. No, Lootil sanottiin, että mene sinne Soariin, se on pieni ja vähäpätöinen. Ja Lootin elämän hedelmänä oli päästä johonkin, joka on pieni ja vähäpätöinen. Siis ymmärrättekö tämä, mitä mä tarkoitan tällä? Ei ollut uskoa se Lootin elämän viljelyssä niin paljon, että hänestä voisi sanoa, että hänestä tulee suuri kansa. Ei ainakaan Jumala voisi sanoa, vaan hänen osansa on joku pieni ja vähäpätöinen. No, Lootista tuli kyllä kansoja, kaksikin kansaa, Jumalan viholliskansat, jotka taistelivat Israelia vastaan. Syntyi jotakin, mutta ei sellaista, mitä Jumala on tarkoittanut.
Eli siis usko kaunistaa uskovan. Jos mä vielä palaan tuohon aiheeseen. Kun Abraham ja Saara ovat siellä elävät, ja Abraham menee Egyptiin, tai Abraham ja Iisak menee Gerariin, niin molempia miehiä vaivaa uskon puute. Ja mitä he tekevät? He pelkäävät. Ja sitten täytyy vieraan filistealaisten kuninkaan pitää oppituntia, että näin ja näin sinun pitää esiintyä, että tuo on sinun vaimosi, ota hänet ja mene. Koska Jumala on puuttunut asiaan ja Jumala on järjestänyt niin, että se viholliskuningas pelkää, tai se vieras kuningas pelkää, että tuolle Abrahamille tai Iisakille ei saa tehdä yhtään mitään, se täytyy päästä menemään rauhassa. Jumala varjelee heidät, mutta he itse eivät esiinny erityisen kauniina, vaan heillä on uskossaan takapakkia sillä hetkellä. Sitten mä olen nyt suurin piirtein päässyt tämän näin. Vieläkö kukaan jaksaa kuunnella? Mutta sinä ainakin jaksat. No otan vielä tämän kansa. Miten kansa-nimitystä siellä sanotaan, niin mä sen nyt otan tähän viimetteeksi vielä. Siis Abrahamista sanotaan, että tulee suuri kansa. Ja hänen jälkeläisensä voittavat vihollistensa portit. Ja se tapahtuu uskossa. Abrahamin kansasta tuleva kansa on uskon kansa. Nyt mä en tarkoita juutalaisia, vaan mekin olemme polveutumassa Abrahamista, Jeesuksen kautta. Jeesuksesta on syntynyt kaikki uskovaiset. Jeesus polveutuu Abrahamista. Ja Abrahamista polveutuva Abrahamin suvun edustaja, niin kuin mekin olemme, meidän pitää ilmentää samaa uskoa kuin mikä Abrahamilla oli. Jos me emme ilmennä, niin tilanne on jotenkin kummallinen. Ja Jeesus sanoi siellä juutalaisille, oliko ne fariseuksia vai mitä, niin juutalaiset tulivat siellä häntä vähän niin kuin, se oli sen leipäihmeen jälkeen Johanneksen evankeliumissa, niin jos Abraham olisi teidän isänne, te tekisitte Abrahamin tekoja, mutta nyt te tavoittelette minua tappaaksenne. Ja näin Jeesus sanoi heille, ja sitten nämä sanoo vastaan, että emme me ole kenenkään orjia olleet, me olemme Abrahamin lapsia. Ja heillä on huono muisti, heillä on väärä kuva itsestä. He eivät tunnistaneet Jeesusta, vaikka Jeesus juuri heille osoittaa, että te ette uskon jälkiä, ette Jumalasta näitä asioita teette. Te olette aivan hukassa siitä, mitä teidän tulisi olla. Ja sitten joku kansa Efraim. Niin se on mielenkiintoista, mä yritin tätä. Kun Efraim on yksi sukukunta, ja aika iso sukukunta Israelissa. Se on johtava sukukunta. Se on lukuisa sukukunta. Ja silloin kun maata jaettiin Joosuan johdolla, niin silloin efraimilaiset tulivat valittamaan, että meidän osamme on liian pieni, kun meitä on näin paljon. Meille lisää. Niin sitten Joosua sanoi, että raivatkaa itsellenne tuolta metsästä reunoja myöten niin lisää, menkää taistelemaan sinne kananilaisia vastaan, niin sitten Joosuan Efraimin edustajat sanoi, että niillä on siellä raudoitetut sotavaunut. Niin sitten Joosua sanoo, menkää silti, vaikka niillä onkin raudoitetut sotavaunut. No, sitten se keskustelu jää siihen, mutta kun mä vertaan sitä tilannetta siihen, miten Juudan sukukunnan edustaja Kaaleb esiintyy maata jaettaessa. Kaalebille oli Jumala luvannut, että sinun osuutesi sinä varmasti
pääset siihen, mikä Jumala on luvannut, kun Kaaleb edusti uskoa jo silloin aikaisin, silloin kun vakoilijat kävivät. Kaaleb antoi tietoja oman sydämensä mukaisesti uskossa. Ja Kaaleb menee ja voittaa siellä kaananilaisia, karkottaa heidät ja saa alueita. Herra on hänen kanssaan. Sen neuvottelun ja maanjakamisen yhteydessä Kaalebin Joosua lähettää siunaten menemään, mutta ei sanottu efraimilaisista, että Joosua olisi heitä siunannut. Vaan se jäi semmoiseksi riitelyksi, että minulle enemmän, mutta uskossa ei kuitenkaan taistella sen eteen, että saisivat enemmän. Kaaleb taisteli. Sitten myöhemmin historiassa tämä kansa Efraim on, siinä on kummallista tuomarien kirjan aikana, sieltä ei nouse kovin montaa merkittävää tuomaria vapauttamaan Israelia orjuudelta. Jumala antaa tulla Manassesta esimerkiksi Jeftan ja Gideonin. Ja molemmat kun käy vihollista vastaan, pistävät henkensä kämmenelleen ja uskossa hyökkäävät ja voittavat, Jumala antaa niille voiton, sitten tulevat efraimilaiset riitelemään näiden tuomarien kanssa. Mitä te menitte ilman meitä taistelemaan? Kummallista. Itse ei ole uskoa, että uskaltaisi mennä hyökkäämään vihollista vastaan. Ja sitten kun toinen menee ja voittaa, saa Jumalalta voiton, niin sitten tullaan riitelemään. Tämä on jotain käsittämätöntä. Puuttuu uskoa. Puuttuu jotain semmoista, mitä oli Jeftalla ja Gideonilla. Ja Gideon sanoo, että minä olen vähäisin Manassessa, minä olen vähäisestä kansasta, ja Jumala sanoo, sinä olet sotaurho. Eli Jumala kun sanoo jotakin, niin se tilanne heittää aivan päinvastoin kuin mitä se vanhasta ihmisestä näyttää. No sitten seurataan historia eteenpäin, niin Jesajan kirjassa on aika erikoinen. Siellä tulee semmoinen tilanne, että Juudan sukukunta ja Daavidin heimo sen kuninkaan johdolla on uhatussa tilassa. Damaskon aramilaisten joukko ja Efraimin, siis Israelin, Samarian joukko, molemmat uhkaa tulla piirittämään ja valtaamaan Jerusalemia ja Juudaa. Niin Jumala sanoo profeetta Jesajan kautta, älä pelkää. Efraim ei aikaakaan, niin Efraim ei enää ole kansa. Se viedään pakkosiirtolaisuuteen. Ja sitten se Aram, se menee myös. Ei ne tule tänne. Ja sitten annetaan lupaus vielä Messian syntymästä. Se on siellä Jesajassa jossain, oliko sen 11. Niin näin Jumala odotti, että uskon hedelmä syntyisi Efraimin keskellä. Ei syntynyt. Ja sitten kun se tarpeeksi kauan oli sitä jatkunut, niin Efraim vietiin pois pakkosiirtolaisuuteen. Mutta maailman historian lopussa Raamattu ennustaa, että Efraim otetaan takaisin, Efraim tehdään, pistetään kaksi sauvaa yhteen, Juudan sauva ja Efraimin sauva tehdään yhdeksi ja sitten kukoistaa Israel. Siinä Jumalan valtakunnassa. Nyt taitaa riittää. Päästään ehtoolliseen siirtymään. Ja Herra meitä auttako, tämä ehtoollinenkin on asetettu meille voiman antajaksi meidän kamppailussa. Omaa lihaa, jumalattomuutta, maailmallisia himoja ja kaikkea sitä, mitä me tarvitsemme tässä odotellessamme ruumimme lunastus. Niin, sanotaanko näin. Sovin on suuri päivä, meille on koittanut. Täytetty lain on käskyt, Jeesus on voittanut.